Mitä sä kahtaa? Eikö se oli se on niinku vähän niinku semmonen, se on näin pieni. Oli se. Se pitäis olla niinku tommonen. Ootas hetki. Sinne kierrätyksiin. Kiitos. Tää tässä semmonen niinku, mikä tulee tohon sivulle sille. Se on se, eikö ei? Se. Se on. Joo. Okei. Katsotaan nyt vielä. Joo, toisen. Okei. Ja tää tulee niinku. Saako tää aukaista tää paketti vai onko tää niinku. Saako tää tulee? Joo, kaikki mukaan. Mä vaan ja katon. Mä otan sun striimata. Okei, joo, jes. Kiitos. Okei, tää voisi olla hyvä. Tää näyttää, että vähän niinku pitää vettäkin tää. Tähän mahtuu powerbankit. Kyllä me tällä mennään. Mun tarvitsee sitä itse asiassa sen enempää aukasta. Sitten pitää tehdä kassat vaan. Joo, tää on erittäin jees. Tähän saa nyt laitettua niinku aina powerbankit ja niinku ei tarvitse aina kantaa reppua niinku ihan jatkuvasti. Terve! No ei ole hyvä. Yes. Kiitos. Hyvät päivät. Moi. Noniin, siis tämähän on erittäin jees. Luultavasti tähän saa nyt ton powerbankin. Siis striimi toimii sen takia, että mulla siellä mun asunnossa ei toimi Elisa-yhteys. Mä en oikein tiedä, että miksi siellä ei toimi. Tää toimii kaikkialla muualla, mutta ei mun asunnossa. En tietenkään siellä asunnossa ei tule ihan älyttömästi vietettyä aikaa, jos siellä ei toimi internetti ollenkaan, mutta siis toimii tää kaikkialla muualla, että siellä toimii se DNA siellä mun asunnossa. Ja sit mä en halua katkaista striimiä kuitenkaan. Mä haluais katkaista niin välissä sitä striimiä, niin sit mä menen mieluummin tällä yhteydellä. Joo, pitää ottaa. Mä pääsen täältä. Pääsen täältä pois. Voisin sitten. Kiva. Ois kiva. Olis toi teidän? Joo, hyvä. Heippa. Joo, siis niin. Nyt tää laukku on vähän niinku unboxas. Mä laitan nää säädöt kuntaan, katsotaan, että miten tää nyt kulkee mukaan. Ja sitten olisi tarkoitus lähteä Joo, mä olisin tässä nyt tässä hetken kai istuttaa ja saada tän kondikseen sitten sen jälkeen jatkaa matkaa
Niin assistentti ja... Mä en tiedä pitääkö mun hommata henkivartija sitten. Kyllä sekin on. Mä tiedän, että tää vielä vähän kasvat tuloja, mutta olisi kyllä hyvä olla. Varsinkin jos tulee tommosta. Tää tulee niinku näin. Okei, tää on erittäin kätevä. Tuohon saa kaikki niinkö tarvittavat jutut laitettua. Joo, tää toimii nyt ilmeisesti ihan hyvin tää yhteys ja ei pätki ja sen sellaista. Mä en tiedä, pitäisiköhän mun käydä... Tai mä en tiedä, tarvitseeko mun käydä nytten kotona. Mutta siis tähän vois niinkö... Tähän tässä näytän. On tää nyt sinänsä aika iso. Mutta tänne nyt mahtuu powerbankit ja kaikki jutut. Suhkot hyvin kaikki jutut. Niin ei tarvitse ainakaan tästä niinku reppoa mukana. Sitten esimerkiksi mulla olisi vielä uusi reppu katsoa jostain. Mun sitä jossain skeittiliikkeestä tai jossain. Vähän nyt meni fiilis tosta uhkailusta. Ei oo kauhean mukava herätä siihen tai lähteä liikenteeseen, että joku uhkailee sua väkivallalla videosta, mitä sä et oo ite edes tehnyt. Nyt se laittaa, että nyt se Pelle laittoi, tuo Victor laittoi, että se joku kaveri tietää, että mistä mut löytää. You going against my rules and my rights. I'm going to you one day. That's it. On kyllä mukava, että joku vittu lähettää uhkausviestiä. Ilmoittaa poliisille, että hei, että mä nyt hakkaan tuon yhden tyypin tossa, että mä vaan hakkailen yhden niin tyypin, että on kyllä niinkö... Saapas laittaa tää niinkö... Saa sille, että ei niinku... Ei tullista niinku... Joo, tuo pitää kyllä kans niinku...